Tervetuloa mukaan ja meillä on teema tänään on terveys ja hyvinvointi ja siellä sellainen kaikille ihmisille aika tärkeä asia, nukkuminen. Mä kysyn ensin ihan vähän sanoja ja vaikka, no Kimi, sä voit aloittaa, niin tämä on sellainen warming up -tehtävä, lämmittelytehtävä ja mä annan sulle yhden sanan ja sä voisit yrittää selittää, mitä se tarkoittaa. Katsotaas. Tuolla on tuollainen punainen sana tuolla alareunassa kuin uni. Kerro mulle, mitä tarkoittaa uni. Joo. Uni oli eke nukkuminen aika. On nukkumisen aikana. Sitä voi olla vähän vaikea selittää. Miten sä selität? Mitä tapahtuu? Joo. Lepo sängyssä. Ja nukkuu. Ja jos minä nukkuu ja sitten vähän stressiä. Joo. Mitä sitten tulee, jos on vähän stressiä, niin tuleeko hyvä uni vai paha uni? Jos on stressiä, sitten paha uni. Joo, tiedätkö mikä, jos on paha uni, niin mikä sen nimi on? Unihäiriö. Okei, toi on hyvä sana kans, toi unihäiriö, mutta sitten jos sä näet sellaisia horror, semmosia, sinne tulee joku monsteri sun uneen. Unetomus. Eksin. Joo, uneton kyllä, mutta täällä on... Unitomus tai unittomus? Sitten tulee ehkä unettomuutta, mutta mä haen sellaista sanaa kuin tässä, painajainen. Eli painajainen, joo. Se on sellainen, joku monsteri tulee sun uneen ja tekee jotakin. Sä ehkä pelkäät. Painajainen. Sen nimi. Se on sellainen. Joo, näetkö sä, Kimi, painajaisia joskus? Joo. Joo. Millainen painajainen sulla on? Okay. En tiedä, mikä oli. Ghost. Kummitus. Kummitus, yes, kummitus. Sä näet kummituksia joskus, yes. Kun et... Okei, okay, yes. Joo. Pelkäätkö? Joo. Joo. Paljon ja, pelkää. Joo, ja jos sulla on stressiä, ehkä joo. Tulee tämä. Joo. Joo. Ja sitten voi olla joskus hyvä uni. Joo. No nyt kun me puhutaan tästä unesta, niin... nyt mä kysyn vielä Kimiltä, että Kimi, nukahdatko sä helposti? Nukahdatko? Saatko unta helposti? Joo. Joo. Meneekö kuinka monta minuuttia? 15 ja 20 minuuttia. Joo, ja sitten mitä sä sitten teet? Mikä se sana on? Sitten, sitten minä nukkuu. Joo. Ensin mä nukahdan. Mä nukahdan. Se on se yksi sekunti. Okei. Ja sitten mä nukun. Sitten mä nukun. Tämä on prosessi. Okei. Joo, hyvä. Okei. Hyvä. Sitten mä kysyn seuraavaksi Johannes sulta. Katsotaan, mikä sana sulle olisi. Täältä hyvä. Oletko kuullut sana olla poikki? Voi. En kuullut ikinä oikeasti. Mä voin sanoa, että pitkä päivä. Mä olin töissä
koulussa ja nyt mä olen ihan poikki. Jopa. This means tired? Very tired. Very tired. Tosi väsynyt. Joo. Ihan niin kuin väsynyt kyllä. Joo, joo, ihan finaalissa. Ihan esimerkiksi jos sulla on toissa liikaa töitä tai joo. Ilmanainen töitä, mitä voi olla, joo. Olla poikki. Joo. Johannes, oletko sä nyt ihan poikki? Nyt en ole, onneksi. Mutta joo, hyvä. Joskus, kun mä käyn salilla, voi olla poikki. Salin. Jos mä teen yli tunnin. Kyllä, olen ihan poikki. Jos mä käyn kuntosalilla, sitten mä olen ihan poikki. Joo. Mä luulen, että toi toinen sana, joka on tuossa vieressä, tämä on sulle ihan tuttu. Väsynyt. Joo. Joo. Milloin sä olet väsynyt? Esimerkiksi jos väsyttä on erilaista. Väsyttä voi olla töitä, väsyttä voi olla mieliväsyttä. Mm. Kun olet pitkä aika koulussa, voi olla aivo vähän väsyttä. Mm. Tai jos olet pitkässä aika, jos johonkin töitä, sä voit väsyttää. Mm. Joo, ja nyt sä sanoit tällaisen, kun väsyttää. Eli jos sä sanot, että mua tai minua väsyttää, niin sitten sanot tällä tavalla, että siellä on toi mua tai minua väsyttää. Ja sitten sä voit sanoa toisella tavalla, sä sanoitkin, että mieli, sun pää on väsynyt. Mieli on väsynyt, joo. Tai sitten voi sanoa, että mä olen väsynyt. Väsynyt. Niin, minä olen väsynyt, mä olen väsynyt. Mutta jos käytät tätä sanaa väsyttää, niin sitten sanoo. Tullut partitiivi, kyllä. Niin, kyllä. Mä olen väsynyt. Ja nyt sä et ole väsynyt. En ole. Se en on ole hyvä, väsynyt. Joo. Mutta sitten kun on maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, usein perjantaina olen väsynyt. Kyllä, viikonloppuna mä oon töissä joskus väsyttää tai maanantaiinkin. Okay. Viikon aluksi vähän. Tylsä. Joo, maanantai-väsymys. Puhutaan joskus, kyllä, että mulla on maanantai-väsymys. Ja se johtuu varmaan siitä, että se rytmi on erilainen. Rytmi, kyllä. Joo, hyvä. Kiitos Johannes ja sitten kysyn Nurbek sinulta. Käytkö Nurbek kuntosalilla? Käytkö kuntosalilla? Mitä tarkoita kuntosalilla? Kuntosali on sama kuin gym. Ahaa. Joo. Käytkö? Menetkö? Joo, mä menen. Joo, okei. Okay. Mä menen joka päivä 2 tuntia. Oho. Mä menen. Okei, joo. Joka päivä. Joo, hyvä. Mä menen joka päivä kuntosalille. Mä menen joka päivä. Joo. Sitten. Noin 2 tuntia. Joo. Mä olen kuntosalilla noin kaksi tuntia. Joo, joka päivä. Tosi. Onko sulla 1 lepopäivä viikossa? 1 päivän vapaa? Joo. Sunnuntaina. Mulla on sunnuntaina. Vapaa päivä. Joo, se on hyvä. Se on vapaa päivä tai lepopäivä. Lepo. Joo, lepopäivä, rest. Se on lepopäivä. Mutta sunnuntaina, joo. Ja nyt katso, tämä kunto, se on, että sun body on hyvä.
se on vahva ja hyvä. Niin mä voin kysyä sinulta, oletko sä hyvässä kunnossa? Hyvässä kunnossa, niin ei siellä pitää olla hyvässä kunnossa. Oletko sä hyvässä kunnossa? Oletko fyysisesti vahva? Mä olen hyvässä kunnossa. Joo. Eli sä olet hyvässä kunnossa. Nurbeck on hyvässä kunnossa. In good condition. Hyvässä kunnossa. Hyvä kunto. Mm. Joo. Koska sä treenaat paljon, sä olet hyvässä kunnossa. Mä yritän. Kunto. Ja kunto, sali, hyvä kunto. Se on aika tärkeää, että ihminen on hyvässä kunnossa. Sitten myös nukkuu hyvin. Sitten, kun ihminen, sano vaan. Hyvässä kunnossa. Jos treenaat paljon ja sä olet hyvässä kunnossa. Hyvin nukkumaan. Kyllä, sitten hän nukkuu hyvin. Joo. Okei, hyvä, kiitos. Sitten Thi, mä kysyn sinulta. Seuraavaksi otetaan yksi sana kaikille. Mikäs täällä olisi oikein sopiva? Otetaan tuolta ruokavalio. Tiedätkö, mitä tarkoittaa ruokavalio? Joo, onko se, että ruoka ei ole paljon raskaa? Rasva. Joo. Ja syö liian terveysruoka, kasvisruoka, vai edelleen sama asia. Joo, se voi olla kasvisruoka. Itse asiassa ruokavalio on vähän sama kuin dieetti. Joo. Mutta sen ei tarvitse olla siksi, että sä haluat laihtua, olla kevyempi, vaan se voi olla esimerkiksi vegaanidieetti tai se voi olla joku systeemi. Sä haluat syödä jonkun struktuurin mukaan, jonkun systeemin mukaan. Joo, se ei tarvitse resepti koko päivä. Joo, kyllä. Joo, mutta toi on hyvä. Syön ruokaa, jossa ei ole paljon rasvaa, tai syön terveellistä ruokaa, esimerkiksi kasvisruokaa. Joo. Onko sulla, Thi, joku ruokavalio? Ei ole normaali. Mä syön normaali ruokaa, mutta mä syön paljon hedelmiä, kasvisruokaa, ja ei syö liian lihaa. Joo. Et syö liian paljon lihaa. Joo. Mm-hmm. Ja mä kävelen paljon joka päivä. Mm. Joo, sä voit sanoa, että mä kävelen paljon, tai sitten jos juoksetko joskus. Mä en halua juoksia, vai kävelen nopeasti. Joo. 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 Jos et halua kertoa, että käveletkö tai juoksetko nopeasti tai menetkö kuntosalille, mitä vaan, sä voit sanoa, että mä liikun. Mutta tämä on tarkka sana, mä kävelen paljon, kävelen nopeasti. Joo. Sanoitko sä, että joka päivä? Joo, joka päivä. Joo. Silloin sä voit käyttää tätä sanaa säännöllisesti.
säännöllisesti. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Joo, esimerkiksi mä teen jotain monta kertaa. Mm. Joo, ja tänään toisen päivä, sama asia. Joo. Tappuja. Joo. Joo, joo. Regular. Se on, mä teen säännöllisesti jotakin ja sitten se, voit sanoa myös, mulla on joku tapa. Eli se, jos sulla on joku tapa, se on sama kuin traditio. Sä teet usein samaa asiaa. Hyvä, hienoa. No sitten kiitoksia Thiille. Minä tuli mukaan. Haluatko puhua myös meidän kanssa? Niin, mä haluan. Okei, joo, tule mukaan. Nyt me puhutaan uni-asia. Täällä oli jo yksi sana uni ja me puhuttiin hyvä uni ja sitten oli painajainen paha uni. Ja täällä on vähän sanoja, mitä sä teet, kun sä nukut. Nyt mä kysyn sinulta, kuorsaatko sinä? Tiedätkö, mitä se on? Kuorsaatko sinä? Uni tarkoittaa nuku. Kyllä, kyllä. Ja kun sä nukut, sä katselet kuvia, elokuvia. Mä nukun pitkässä aikaa. Joka päivä. Sä nukut pitkään. Joo. Kuinka monta tuntia sä nukut? Ja, melkein 8 tuntia. Joo, melkein 8 tuntia. Mm. Ja nyt mä haluan tietää, kun sä nukut melkein 8 tuntia, kuorsaatko sinä? Kuorsata, se tarkoittaa sä... En. Okei. En kuorsaa. Okei, joo. Nukutko, no okei, sä et kuorsaa. Nukutko sä sikeästi? Sikeästi, mitä tarkoittaa? Sikeästi, se on sellainen, jos kuuluu joku ääni, sä jatkat ja nukut, et herää. Vai jos nukut kevyesti, niin pieni ääni kuuluu, niin sä heräät. En äänistä. Joo. Nukutko sä sikeästi? Joo. Et herää. En herää. Minä rauhallisesti. Hyvä, joo. Mä nukun rauhallisesti tai sitten sikeästi on, sä nukut syvää unta, sä nukut, et herää helposti. Joo, en herää helposti, joo. Sitten sä voit sanoa sikeästi. Joo, mä tosi väsynyt. Joo. Mä olen... Joskus ei pitkään nuku. Joo. Koska on vähän stressi. Joo. Silloin, kun on stressiä, en nuku hyvin. Ja silloin voi olla, että nukut kevyesti ja helposti herää. Joo, helposti herää. Niin. Joo, eli... Nukun kevyesti, kun mulla on stressiä. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos Mina. Ja nyt mä kysyn Kimiltä. Kimiltä otetaan täältä vähän merkintöjä pois, niin täällä on vielä muutama ihan hyvä sana katsoa. Nukutko sä, Kimi, sinun... mielestä riittävästi vai liian vähän vai sopivasti tai liian paljon? Joo, minä nukun riittävästi. Joo, paljonko sä nukut?
6-7 tuntia. Mm. Sulla ei ole ihan hirveän iso unen tarve sitten. Ei tarvi. Joo. 6-7 tuntia. Joo. Sä voit sanoa, että mulle riittää. Joo. 6-7 tuntia. Aika monet ihmiset tarvitsevat enemmän unta. Mihin aikaan sä menet nukkumaan? 10:00. Joo. No sitten sä heräät tosi aikaisin. Joo. 5:30. Tosi aikaisin. Joo. Oletko sä tosi aktiivinen, kun sä heräät? Energinen, joo. Iloinen? Okei. Okay. Silloin tiedätkö, miksi sanotaan, mikä tällainen persona on, joka rakastaa aamuja? Joo, koska minä herään ja sitten minä ruokailen. Mikä oli? I pray. Rukoilen, joo. Rukoilen, kun mä herään, mä rukoilen. Joo. Kyllä, joo. Kun mä herään, mä rukoilen. Joo. Mm, mutta onko se helppo herätä? Herätkö joo. itse? Joo. Mm. Mm, yes. On mulle helppoa. No kerro mulle, mihin sä heräät? Mikä sinut herättää? Onko se herätyskello? Vai joo, onko herätyskello. Okei. Okay. Joo. Herättää minut. Ja tässä on nyt kaksi sanaa. Mä herään itse. Joo. Jos ei ole kelloa. Joo. Automaatti päässä sanoo, että kello on 5 ja podom, mä olen joo. Ja herätyskello herät. Joo. Ja sitten me tarvitaan toinen verbi. Kello herättää minut. Eli se kello herättää. Toinen on herätä ja toinen on herättää. Ja toi, mä laitan tähän vielä kysymykset. Kenet? Eli herätyskello herättää minut, mutta sitten minä herään itse. Joo. Joo. No kun sä heräät niin aikaisin, sä heräät tosi aikaisin, niin nukutko sä päikkärit? Myöhään. Tossa on sana. Nää on oikeastaan sama sana, nokoset tai päikkärit. I don't understand what is the meaning of päikkärit. Okei, okay, apua. Tietääks yes, joku? Yes, apua. Apua, apua. Kuka tietää, mikä on nokoset tai päikkärit? Eikö nokoset on lyhyt nukkuminen, eli jos sä joo. nukut tosi lyhyt. Joo. Lyhyt uni, lyhyt nukkuminen ja milloin? Yöllä, päivällä. Sitä en mä tiedä, vaikka vain tiedä, että on lyhyt uni. Päiväunet, eli päivällä esimerkiksi 15 minuuttia. Se voi olla. Kuka nukkuu päiväunet? Nukutko Johannes päiväunet? Kyllä joskus nukun, kyllä jos on. Jos mä olen koulussa 4 asti, sitten voi nukkua vähän ennen joo. kuin käy sädille. Joo, kuinka monta minuuttia sä nukut, jos sä nukut päikkärit? 1/2 tunti tavallisesti. Joo, okei. Okay. Ja auttaako se sitten, sä jaksat, saat energiaa? Kyllä, kyllä. Se auttaa mulle tosi hyvä. Että sitten käyn salilla, jos tulen kotiin, sitten voi lue kirjaa helposti. Tai joo. Voi istua tietokoneen ääressä normaalisti. Se auttaa niin. tosi hyvä mulle mun joo. mielestä. Joo.
monet tykkää, mä en osaa ottaa nokosia tai päiväunia, sitten mä en voi nukkua yöllä, jos mä otan päikkärit, mutta tosi monet. Jos minulla olikin sama. Okei, okay, joo. Sitten voi sanoa, että jos mä nukun päikkärit, en saa unta. I can't sleep. En voi fall to sleep. En voi nukahtaa, en saa unta, jos mä nukun päikkärit. En saa unta. Se oli tuolla meillä yksi sana. Haluatteko kysyä joku näistä sanoista? Mennään eteenpäin. Onko tässä joku sana, joka kiinnostaa sinua? Haluaisitko kysyä? Mä voin kysyä siltä, että mustainen. Tuossa on musta unirytmi. Joo. Joo, mä kysyn sinulta, että onko sulla hyvä unirytmi? Eli se, mä ajattelen, että aikuinen ihminen normaalisti, hänellä on sellainen aika stabiili rytmi. Hän menee ehkä noin 10:ltä nukkumaan ja sitten herää ehkä 7:ltä aamulla. Mutta pieni lapsi, hänellä ei ole vielä sellaista niin kuin unirytmiä. Onko sulla hyvä unirytmi? Kyllä mulla on, mutta nukuin kyllä tavallisesti nukun 8 tai 7.5 tuntia. Joo, 7 tai 8 tuntia, 7.5 tai 8 tuntia, joo. Ja menetkö menetkö sä aina samaan aikaan nukkumaan ja heräät noin samaan aikaan? Mulla on herätys, eli nukku kello, kun mä haluan nukkua, mulla on kello 10:30, pitäisi soittaa mulle se mun puhelin. Ja sanallisesti mä menen nukkumaan 10:30 aina. Joo. Sitten mä voin ajatella, että sulla on aika hyvä unirytmi. Se voi olla, että se vähän vaihtelee joskus, mutta se on varmaan ihan, jos normaalisti aina sama. Tuleeks vielä kysymys? Anteeksi. Tottumus. Mitä tarkoittaa tottumus? Joo, hyvä. Hyvä sana ja ihan tärkeä sana. Laitetaan sekin tänne. Tottumus. Ja oikeastaan tuolla alhaalla on vielä yksi. Tottumus on sama kun täällä oli jo aikaisemmin tapa. Eli se on niin kuin sellainen traditiotottumus, miten sä normaalisti teet asioita. Ja on myös verbi tottua. Se on niin kuin englanniksi olisi used to. Used to. Se on niin kuin tottua. Tottumus, traditio, tapa. Mitä sä teet usein? Okay. Joo. Onko teillä joku sellainen tottumus, joka auttaa, että nukut hyvin? Joo. Mitä sä teet? Mä sanoin sulle, että niin, jos mä en käy salille, en nukku normaalisti. Niin. Tämä on mun tottumus. Joo. Pitäisi käy salille. Joo. Mun arkisin paikka. Joo. Mun mummo sanoi, että pitää juoda kuumaa maitoa lasillinen ennen kuin menee nukkumaan, niin sitten tulee hyvä uni. Onko totta? Yes, on, yes, totta. Tämä on hänen mielipite. Ehkä. Lasillinen kuumaa maitoa, menen salille. Onko muita ideoita? Entä jos haluat nukkua eko, niin? Niin, jos haluat nukkua hyvin, niin tuossa on. Pitää syödä kevyt ruokaa illalla. Joo.
Joo. Älä käytä puhelimen, jos... Niin. Mennään nukkumaan sängissä. Tämä on tosi tärkeä. Joo, ei ole hyvä idea olla kännykällä illalla. Joo. Nyt mä kysyn Tii sulta. Tuolla on vielä kaksi ihan sellaisia sanoja, jotka on, kun nukumme, niin Tii, kun sä nukut, niin käveletkö sä unissasi? Joo, ei ole. Se on huono tilanne. Se joskus voi olla vähän vaarallista. Joo. Sä et kävele unissasi. Etkö myös, kun olit lapsi? Mulla ei ole lapsi. Mulla on... Ja sinä itse, kun sinä olit ehkä 5 vuotta vanha, niin tiedätkö, kävelitkö samaan aikaan, kun nukuit? Kun olin lapsi, äitini sanoi, että vain yksi kerran mä kävelin unissani. Joo. Usein lapset kävelee. Joo, en tiedä. Mm-hmm. Joo, mutta ihan hyvä, että ei enää. Joo. Se on joskus vaarallista, jos kävelet ulos ja et herää siihen. No entä puhutko unissasi? On. Mä puhun paljon unissani. Paljastat sinun kaikki salaisuudet, jos joku kuulee. Mä puhun siskonin kanssa. Mm. Kun sä nukut. Joo. Joo, kyllä. Mä ajattelen, se on aika tavallista. Mä tunnen monta ihmistä, jotka tosi usein puhuvat unissasi. Kun sinä nukut, niin bla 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 bla, mutta aamulla et muista, mitä sinä puhut. Niin. Joo. Joo. Kaikki misterit menee. niin, kyllä. Joo, voi olla myös, että huutaa unissaan. Joo. Oikein hyvä. Nyt mä laitan tämän kiinni ja sitten otetaan joku yksi tehtävä. Ei oteta täältä nyt näitä. Otan tämän sivun ja nyt saatte valita tästä yhden. Jokainen voit valita täältä yhden. Ja mä ajattelen, että Nurbek, sä voit olla ensimmäinen ja muut voitte katsoa sieltä, minkä haluat puhua. Nyt Nurbek, mä annan sinulle tämän numero 2. Ja nyt viime yönä et nuku hyvin. Et nuku hyvin. Mitä puhut? Mitä sanot? Nyt. Viime yönä. Joo. Joo. Ja mä ymmärrän. Joo. Koska koska mä linnan unissani. Joo, hyvä. Linnan. Joo. Unissani mä sitten oliko joku accident siellä, oliko joku onnettomuus vai mitä tapahtui? Sä lensit unissasi. Oletko väsynyt aamulla? Putosin. Joo, mä lensin unissani ja putosin. Putosin, joo. Putosin the mountains to down. Olisiko se niin kuin vuorelta alas? Vuorelta,
ja vuorelta alas. Okei, joo. Et nukkunut hyvin. Oli huono yö. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kerrot joo. Vaikka ystävälle. Joo, eikä me haluan muuttaa unirytmiäsi, koska nyt minun työ alkaa kello 8 ja minä herään aikaisemmin. Jos minun työ oli muuttunut kello 9, sitten minä herään kello 6. Ja minä esimerkiksi minä haluan muuttaa unirytmiäsi. Nyt mä haluan tarkistaa vielä, kuuliks mä oikein, mä en ehkä ehtinyt. Eli mä haluan muuttaa mun unirytmiä, koska mun työ alkaa 8 ja mä herään aikaisemmin. Ja oliko niin, että mun työ oli aikaisemmin 9? Alkoi? Ei vielä, mutta minä haluan, just alkoi. Okei. Just alkaa. Okei, joo, eli... Joo. Tällä hetkellä se on 8, mutta sitten se muuttuu. Just. Joo. Okei. Joo. Sitten on hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä. Okei. No entäs Johannes, onko sulla joku näistä, mistä sä haluat puhua? No, mä voin puhua numero 1. Joo. Eli ystävä näyttää tosi surulliselta ja väsyneeltä. Sä ehkä annat hänelle jotakin ohjeita. Ole hyvä. Kyllä. Terve kaveri, mitä tapahtuu? Sä näytät tänään ihan surullisesti. Onko joku tapahtui? Onko jotakin tapahtunut? Joo, olis kaikki kunnossa. Mm. Miten voi auttaa? Tarviko jotain apua? Voit kertoa mulle. Ja mä voin auttaa sinua. Voit kyllä kertoa. Rohkeasti kerro mulle, mä voin auttaa sinua. Joo. Mitä on tapahtunut? Sä näytät tosi surulliselta. Näyttää miltä? Näyttää iloiselta. Näyttää surulliselta. Kyllä. Onko jotakin tapahtunut? Onko kaikki kunnossa? Hyvä. Okei. Sitten vielä taitaa olla T-vuorossa. Onko... idea, mistä haluat? Kysymys 10. Naapuri pitää kovaa ääntä, naapuri meluaa. Ja tämä voi olla ihan totta jossakin kerrostalossa. Joo. Joo, mitä sä sanot? Mä olen nyt sun naapuri. Hei, mä soitan, koska sinä aina siirretä huoneen kaluja ja on aina ääni, kova ääni yöllä. Mä en voi nukua ja aamulla mulla on aina aikaisin heillä. Niin voisiko vaihtaa töitä, eli sinä voisit siirtää päivällä ja sitten yöllä sun pitää olla hiljaa, koska mä haluan nukkua hyvin. Kiitos. Joo, mä haluan unirauhan ja mä luulen, että se on ihan ainakin jos ihan tosi myöhään yöllä kerrostalossa siirtelee, niin se on kai ihan kiellettyäkin. Joo, eli sä aina siirrät huonekaluja ja pidät kovaa ääntä. Mä en voi nukkua. Mä herään aikaisin, mä menen töihin aikaisin. Voisitko vaihtaa? Mä ymmärrän tän nyt niin, että voisitko vaihtaa työpaikkaa, niin tähän joku toinen sana voisi olla ehkä parempi, että voisitko vaihtaa sun tekemisiä ehkä sun... Voisitko vaihtaa sun
tottumus vai? Joo, sun tottumuksia, se on hyvä. Tottumuksia tai voi olla myös tapoja, se voi olla helpompi sana tapoja. Joo. Joo, sä voisit siirtää huonekaluja päivällä. Ja yöllä sun pitäisi olla hiljaa. Tuo puhekielellä pitäisi olla hiljaa ja sit kirjakielellä pitäisi olla hiljaa. Mä haluan unirauhan. Mä haluan nukkua yöllä. Joo. Hyvä. Kiitos paljon kaikille. Nyt me lopetellaan, mutta jos sulla on kysymys, haluat vielä kysyä nukkumisesta tai on joku sellainen sana, mikä olisi sulle tärkeä tietää, kun sä puhut, miten sä nukut, niin onko joku kysymys tai kommentti vielä? Mikä oli se ensimmäinen, mitä minä vastannut, se Pajaninen. Painajainen, ahaa, joo, tämä. Painajainen. Joo, kyllä. Painajainen, joo, kyllä. Painajainen. Ja sitten jos joskus on niin, että ei voi nukkua hyvin, niin joskus voi olla, että täytyy sitten hakea esimerkiksi, mä käytän tällaista melatoniinia. Mä en tiedä, näkyykö se tässä. Se on sellainen. On se lääke? Se ei ole oikeasti lääke, vaan se on sellainen, mitä ihan ruokakaupasta voi ostaa se. Se on kai hormoni, että sitä voi niin kun, se auttaa nukahtamaan, mutta en tiedä, onko se totta. Se voi olla, että se ei ole totta, mutta joskus, jos on pitkä aika vaikea nukkua, niin sitten ehkä voi kysyä lääkäriltä myös, että voiko saada apua. Mutta tämä melatoniini on sellainen, mitä mä itse käytän joskus, jos en voi nukkua. Tiedätkö? Suukautalla tai? Mikä? Sijoitko suukautalla? Joo, joo, se on sellainen pieni tabletti, joka sitten illalla 2 tuntia ennen kuin menee nukkumaan, niin sitten syön sen, niin sitten ajattelen, että nukahdan helposti, mutta en tiedä, onko se oikeasti totta, että se auttaa. Se, mutta joo, ei ole lääkärihan on. Afganilainen suositti sitä mullekin, mutta mä en halua sitä, koska mä nukun helposti. Niin, sitten ei tarvitse. Koska minun äiti ei ole nukkunut hyvin koko yöllä. Joo, joo. Silloin voi varmasti turvallisesti kokeilla, jos tykkää niin. Mun mielestä lääkärit suosittelee tätä joskus kokeilemaan, jos se auttaa. Et se ei ainakaan ei ole vaarallinen. Okei. Joo. Kiitos. Hyvä. Hei, sitten minä toivon teille oikein kauniita unia ensi yönä. Kiitos samoin. Kiitos. Niitä unia ja hyvää yötä ja nuku hyvin. Toivottavasti kaikki näette ensi yönä kauniita unia ja kiitos kun tulitte juttelemaan. Oikein hyvää loppuviikkoa. Kiitos. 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 Moi. Moi moi. Moi moi. Hei hei. Moi moi.